Moikka moi! Jälleen kerran unboxing-videon aika. Onkohan meillä viime aikoina hirveästi tullutkaan muuta kuin unboxingeja? Minulla on vielä muutama tämmönen kasvonaamio-video editoimatta, mutta jotenkin en ole niitä nyt hirveästi jaksanut editoida, joten laittakaa viesti, jos te oikeasti haluatte nähdä vielä nyt kasvonaamion testausvideoita. Niitä on kyllä kiva tehdä, mutta en tiedä kiinnostaisi ne ketään, mutta minusta niitä on ollut vaan kiva tehdä. Mutta siis tänään mennään katsomaan Glossyboxin Black Friday Edition boxiin, eli tämä on tämmöinen limited edition boxi, ja valitettavasti tätä ei minun mielestä enää saa. Mutta. Glossyboxin joulukuun boksiahan voi tällä hetkellä vielä tilata. Ja Glossyboxi tulee kerran kuukaudessa. Sen hinta on 17,99, jos tilaa semmoisena jatkuvana tilauksena, minkä voi keskeyttää ihan milloin vaan. Eli vaikka sen ensimmäisen kuukauden jälkeen. Ja jos tilaat kerralla sen vuoden, niin silloin se on 15,80 kuussa. Ja jos haluat testata boksia, niin käytä koodia Mario30, sillä saa 30% alennusta jatkuvan tilauksen ensimmäisestä boksista, jolle jää hinta jotain 12,59 tai jotain sen tyyppistä. Mutta se kannattaa ehdottomasti käyttää. Minä laitan tuohon alas linkin, mistä pääsee tilaamaan Glossyboxia. Se on mainoslinkki, jonka kautta mulle tulee komissiota, ja ne sitten taas tietysti edistää tätä minun YouTube-kanavaa. Joten on totta kai tosi otettu, jos päädyt tilaamaan minun linkin kautta. Viimeksi joulukalentereista muun muassa tehtiin toi Elevenin joulukalenteri ja se myös arvottiin sitten yhdelle teistä, joten me yritän tuoda kaiken sitten aina myös takaisin, mitä tulee YouTuben kautta. Mutta tässä on siis Black Friday Edition Glossyboxilta. Mennään katsomaan, mitä se sisältää. Ja tää on aika kivan näköinen tämmönen, vähän niin kuin olisi satiin ja tää pakkaus siis ei tietenkään oo, mutta siis se näyttää vähän semmoiselta. Ja tällainen on täällä, tässä lukee Temptation Black Friday. Ja täällä on vissiin aika paljon kaikkea, tää on aika painava tää boksikin, joten ihan mielenkiintoista päästä kurkkaan, mitä kaikkea täällä on. Tää lippulappunen on aika valtava, joten ilmeisesti täällä on aika paljon kaikkea. Harmi, että tää on jo niin kuin myyty loppuun, koska tuntuu joskus välillä vähän hassulta esitellä tämmöisiä bokseja, mitä ei enää ole tällä hetkellä saatavissa. Mutta ainakin me voidaan sitten katsoa, mitä jäi saamatta, jos ei päässyt tilaamaan. Ja tää näyttää aivan mahtavalta. Mä oon ihan super innoissani. Ihan ensimmäisenä täällä on Monuskinin Illuminating Primer, missä on 15 SPF. Soft Focus Technology and Kassa ja Alaatta. Katsotaas, mitä tästä sanotaan. Tällä sanotaan tällä tavalla, että tasoittaa ihon sävyä ja tekee sellaisen hyvän pohjan meikille, joka kestää sitten koko päivän. Nää on jälleen kerran suora suomennos englannin kielestä, joten sori jos vähän takeltelee. Antaa myös sellaista hehkua. Ja tämä primeria voi käyttää joko sellaisenaan tai sitten meikin alla. Sopii kaikille ihotyypeille ja 37 ja 50. Ja tää oli 50 milliä. Ja jos katoin oikein, mie en tiedä siis paljon tää on alun perin ollut tää Black Friday boxi, mutta tällä hetkellä se luki siellä jotain, että se olisi ollut 15,90 tai jotain semmoista, että olisiko tää ollut kuitenkin niinku normi boxin hinnalla tai jollain alennuksella ennen kuin se myytiin loppuun. Mut joo, Monuskinin primeri ja tää on jo 37,50, joten tää boxi on varmasti ihan super arvokas. Sitten täällä on Garnierin Micellar Reusable Eco Pads. Ja pakkaus on hiukan ottanut väriä jostain, koska näyttää jotenkin vähän likaiselta. Mut siis noi monesti noi mustat tämmöset, nää pehmusteet, mitä täällä on tämmösiä, niin nää monesti saattaa värjätä noita tuotteita, niistä tulee semmoista höttöä. Mutta. Garnier Skin Active Micellar Reusable Eco Pads, eli siis kestova nulapu toisin sanoen. 7,90 arvaltaan. Ja sitten tässä on, että tee puhdistusrutiinistasi hieman vastuullisempi käyttämällä uudelleen käytettäviä vanulappuja, joita voi pestä jopa 1000 kertaa. Ja nämä on tehty mikrokuidusta, jotka on suunniteltu, että ne poistavat meikin hellävaraisesti ilman semmoista hankausta. Ja tässä on kolme kappaletta tässä yhdessä paketissa.
Mut joo, aika kiva ajatus tääkin kestovanulapuista. Minun mielestä kestovanulaput toimii parhaiten, jos niitä käyttää esimerkiksi aamuisin kasvoveden levitykseen tai johonkin tämmöiseen. Mut meikin poistossa minä ainakin itse kokenut sen, että ne puhdistuu aika huonosti, koska se meikki kyllä tarraa ihan tosi hyvin kiinni niihin kestovanulappuihin. Niin minä suosittelen ehkä enemmän käyttämään sellaisena niin kuin puhdistustuotteena enemmän kuin sitten semmoisena meikin poistotuotteena. Elvis tuli just tänne huoneeseen. Mulla on siis nämä jouluvalot täällä nyt ensimmäistä kertaa. Kausivalot täällä minun takana. Ja minun aina vähän jännittää, kun Elviksellä on tapana syödä niiden johtoja, niin pitää aina vähän katsoa perään, että se ei syö niitä. Siis Elvis on minun kissa. Elvis, tule pois. Tule pois sieltä. No niin. Että semmoista. Joo, sitten täällä on Shiseidon Kintsa Tokyo Eau de Parfum, eli siis hajuvesi. Tää pitää katsoa, koska toi näyttää tuossa kuvassa jotenkin aika mielenkiintoiselta. Tää on EDP, eli Eau de Parfum, tämän näköinen pakkaus. Tuoksuu aika hyvälle. Tuoksuu todella hyvälle. Ja sitten tässä sanotaan, että siis 30 millinen olisi 54 euroa, tässä on ehkä joku muutama milli. 4 milliä on tässä. Ja sitten tässä on niin kuin täydellinen tasapaino, vahvuutta ja feminiinisyyttä. Miksi muuten feminiinisyys jotenkin kuvitella, että se ei voisi olla vahvuutta? No, anyway. Sitten tässä on kukkaistuoksu, jossa on sypressiä ja sitten Japanin orkidea, jasmiinia ja sandalwood. Mä en muista, mitä se nyt oli suomeksi. Kirjoitan sen tuohon. Ja antaa tämmöisen kauniin, herkän, feminiinisen ja mukavan ja vahvan tuoksun. Niin kuin powerful, eli siis niin kuin vahvistavan tuoksun. Joo, eli siis kukkaistuoksu toisin sanoen. Mutta tuoksuu minun mielestä aika hyvälle. Tästä tulee vähän mieleen, mikä mulla on noita Juicy Couturen tuoksuja. Tässä on jotain samaa niitten kanssa. Mut joo, tää oli aika mielenkiintoinen. Mie en itse käytä hirveästi tuoksuja, koska en voi töissä pitää niitä tietenkään, mutta sitten toisekseen se, että minulla on itsellä semmoinen niin kuin aika herkkänenä, että jos minä käytän tuoksuja, niin se pitää laittaa jonnekin muualle kuin kaulalle, että minä en niin kuin pysty sit olemaan siinä tuoksussa koko aikaa, vaikka se olisi miten hyvä tuoksu. Sitten täällä on Palmolive Glamorous with Sparkling Fruity Notes, eli siis deodorantti Palmoliveltä. Roll-on deodorantti, €99 kappale. Tämä on siis 50 milliä, se on varmastikin täysikokoinen kyllä. Ja tässä on, että antaa jopa 48 tuntia suojaa hikeä vastaan. Ja pitää sinut hyvän tuoksuisena koko päivän. Ja tässä tuoksussa on punaisia marjoja ja sitten jasmiinia ja ruusua ja orkideaa. Ja tässä ei ole alkoholia ollenkaan. Haistellaan. Tämä tuoksuu kyllä tosi hyvälle. Aika samalle kuin mikä tuli Palmolivelle joskus aikaisemmin. En muista, tuliko se jossain niin kuin kuudiboksissa tai jossain tämmöisessä. Ja se oli mulle töissä, koska minä aina joskus unohan aamuisin laittaa deodorantin, niin se oli mulla siellä käytössä. Minä en hirveästi roll-on deodoranteista, minä tykkään itse enemmän stikeistä, koska jotenkin minä jaksa aina odottaa se roll-on kuivuu. Joo, en ole yhtään semmoinen niin kuin hätäinen ihminen, mutta siis se on vähän mulle aina semmoinen niin kuin pitkä odottelu, että se roll-on rupeaa kuivumaan. Mutta mulla just tänään loppu minun deodorantti, joten tämä tuli erittäin hyvään saumaan tällä hetkellä. Sitten täällä on Batisten Cherry Dry Shampoo, ja mulla on itse tämmönen ihan prekulen samanlainen tullut joskus aikaisemminkin boksista, ja se on mulla edelleen tuolla. Ja tästä tää on 3,90 arvoltaan, ja tämä on tämmönen matkakokoinen tästä erittäin suositusta ja palkitusta kuivasampoosta. Erittäin hyvä matkalle mukaan, antaa nopean ja helpon raikastuksen hiuksille. Ravista pidän noin 30 cm päässä, ja suihkauta hiusten tyveen ja sen jälkeen hiero sormilla sinne hiuksiin. Ja Batisten kuivasampot on aivan loistavia. Nämä tuoksulliset on aina välillä just sellaiset, että ne on vähän liian tuoksuvia, mutta muistaakseni tässä oli tosi hyvä tuoksu, että pystyn niin sanotusti käyttämään. Mutta mulla oli joku Rose Gold Edition tai joku sellainen,
Ja se on mulla ollut tuolla just silleen niin hätävarana, että jos en oikeasti joskus niin kuin on vaan pakko käyttää kuivasampoota. Ja menin nyt sitä ihan pari päivää sitten suihkautin ja siis se oli niin voimakas se tuoksu, että minä en vaan niin kuin pystynyt pitää sitä. Mut muistelisin, että tässä oli ihan hyvä tuoksu. Että tämä ei ole semmonen, että tämä kävisi kauhean pahasti sitten nenään. Mut joo, edelleen todella hyvä semmonen käytännöllinen tuote. Sitten täällä on Burt's Bees Beeswax Lip Balm, eli siis huulivoide Burt's Beesiltä. Tää on huulivoide, jossa on 100% luonnolliset ainesosat, kuten kokosöljyä, aurinkokukkaöljyä, ja sitten tässä on vitamiineja ja rasvahappoja, ja tämä kosteuttaa ja pehmentää huulia. Ja sitten tässä on mehiläisvahaa, joka auttaa pitämään huulien kosteustasapainon. Ja piparminttuöljy, joka antaa semmoisen raikastavan tunteen. Ja 499 on tämä kyseinen koko, tai ainakin 4 ja 25 grammaa. Mie luulen, että tämä on 8,5 grammaa. Jännä, että tähän on laitettu pienemmän koon hinta, mikä on 499. Mutta tämä on muuten... Itse asiassa aika jännä, koska täällä on mainittu erilaisia ostopaikkoja, mistä näitä saa. Eli tää on nyt tämmönen niinku Pohjoismaiden Glossyboxin Black Friday. Okei, aika siistiä, koska siis esimerkiksi tästä on sanottu, että tätä saa Kikseistä. Ja tavallaan, että näissä ei niinku oo... Näissä on jopa kirjoitettu, että mistä nämä saa. Mie on jotenkin ihan tosi hämmentynyt tästä boksista. Mie siis odotin, että on joulukuun glossiboksi, mutta tää ei ollutkaan. Joten mie olin vähän niinku hämmentynyt tästä konseptista. Sitten täältä löytyy Skin and Go Roman Truffle Therapin Whipped Cleansing Cream, eli siis puhdistusaine. Ja tässä sanotaan näin, että ota tämmöinen välimerellinen tunne kylpyhuoneeseesi. Italialaisella ihonhoitobrändillä Skin Co. Romalla valitse tuotteet, joissa on tällaista Black Winter tryffeleitä. Ja tää on syväpuhdistava voide, joka sopii kaikille ihotyypeille ja poistaa meikin ja epäpuhtaudet. 150 millinen on 25 euroa ja tässä on 20 milliä, eli tää on tämmönen näytekoko. Ja minun mielestä tästä on tullut täyskokoinen ehkä joskus Boxycharmissa, koska minulla on ollut täyskokoinen tämmöinen. Tämä oli minusta tosi hyvän tuoksunen ja minä tykkäsin siitä. Hyvin semmoinen pehmeä puhdistusaine. Joten tästä tykkään todella paljon ja tämä oli aika kiva lisä tänne. Ja täällä on myös tämmöiset, itse asiassa minä en ole muistanut näitä aikaisemmista edes kattoa, mutta siis tämä on cruelty free ja vegaaninen tuote kaiken hyvän lisäksi. Sitten täällä on Wonder Beautyn Package Claim Cold Eye Masks. Ja näitä on kans tullut minun mielestä Boxycharmissa. Ainakin tuli joskus aikaisemmin, tuli useampi kappale. Ja näitä on niin kuin minulle tullut aika monesta paikasta minun mielestä. Eli tämä on tämmöinen kultaisena hehkuva naamio silmien alusille, joka välittömästi raikastaa silmien ympäristö ihoa, kosteuttaa ihoa ja vähentää tummien silmän alusten ja tämmöistä turvotusta, niin vähentää niitä. Laita kuivalle puhtaalle iholle silmien alle ja jätä 10-15 minuutiksi ja sitten taputtelee jäljellä oleva seerumi sen jälkeen ihoon. Ja 4,20 on tämän arvo. Ja siis, minä en ole varmaan edes testannut näitä, vaikka näitä siis tuli jossain vaiheessa ihan älyttömästi. Minä olen vaan niin kuin antanut niitä lahjaksi hirveästi eteenpäin. Minä käytän aivan liian vähän silmän ympärysnaamiota, minä pitäisi käyttää näitä enemmän. Joten jospa minä nää voisin oikeasti joku päivä vielä kokeillakin ja laittaa oikeasti tuonne silmien alle ja testata. Koska minä tiedän, että ne tekisi todella hyvää, varsinkin minun yövuoroista kärsineille silmille. Täällä on vielä pari tuotetta. Jätin parhaat viimeiseksi. Täällä on Illamaskon Liquid Eyeliner, eli siis nestemäinen eyelineri. Ja tää on tämmönen, onkohan tää joku pienempi koko? 1,2 milliä. Tässä vaan lukee 24. Mut mie en oo ihan varma, onko tää täyskokoinen, koska tää vaikuttaa niin lyhyeltä. Että nyt en osaa sanoa. Mie epäilen, että tää ei ehkä oo täyskokoinen, mutta en voi olla täysin varma, mutta tässä lukee vaan, että tämä olisi 24 euroa arvoltaan.
Joo, tässä on nyt varmaan väärä teksti, koska tässä puhutaan jostain läpinäkyvästä kulmakarvageelistä, mutta sitten tässä on kuitenkin musta nestemäinen eyelineri, joten tässä on tullut ehkä pieni moka tämän lappusen tekijälle. Mutta siis musta eyelineri tykkään ehdottomasti. Nyt tälläkin hetkellä mulla on nestemäinen eyelineri, joten tykkään käyttää näitä ihan, joten tulee ehdottomasti käyttöön tämäkin. Ja sitten täällä on vielä viimeisimpänä Sofia & Mavel Eyeshadow Quad, eli siis luomiväri nelikko. Ja katsotaan, mitä tästä on sanottu. Arvo on, oi miten söpö, todella söpö, tämmönen pieni vaaleanpunainen. Ja aika kivat sävyt on tässä. Ja tässä sanotaan, että kukapa ei rakastaisi hyvännäköistä luomiväripalettia. Tämä paletti on täydellinen jokapäiväiselle käyttöön. Tässä on 4 monikäyttöistä sävyä. Ja on sekä mattaisia että kimaltavia. Nämä kaksi on mattaista, mitkä on täällä. Ja nämä kaksi on semmoista vähän kiiltävää. 29€ sanoo olevansa arvoltaan. Ja sitten näillä voit tehdä sellaisen lookin, joka antaa semmoisen vaivattoman ja luonnollisen lookin. Myös nämä aika kivan näköiset sävyt. Kokeillaan äkkiä swatchit tuosta, että miltä nämä näyttää. Oho, toi musta on aika pölisevää sorttia. En tiedä, näkyykö ne miten hyvin tossa. Ihan ok pigmentit, ei ole mitkään semmoset niinku kauhean kermaset, mistä mie niinku itse tykkäisin, mutta ihan silti niinku ok ja mukin menevät niin sanotusti. Mutta sellainen luomiväripaletti. Eli täällä oli yhteensä 10 tuotetta. Aika hienoa. Eli sellainen oli Black Friday Edition 10 tuotetta Glossyboxilta. Mitä tykkäsit sisällöstä, laita ihmeessä kommenttia. Tätä ei valitettavasti enää ole saatavissa, mikä on vähän harmi juttu. Mutta joulukuunboksia pääset tilaamaan tuosta alhaalla olevasta linkistä. Toivottavasti viihdyit videon parissa. Muista tilata minun kanavaa. Minä olen kovasti menossa kohti 1000 ja minä niin haluaisin 1000 tilaajaa täyteen. Ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Moi moi!